solun sisältö voi olla solua suurempi ja mitä voimme tämän eteen tehdä. Jos mahdollista, voimme leventää saraketta ja se tehdään näin. Viemme osoittimen sarakeotsikkojen väliin ja siirrämme. Tässä tapauksessa voisimme mieluummin muuttaa rivin korkeutta. Tässä voimme vielä rivittää tekstin, eli valitsemme solun ja rivitämme. Tämän jälkeen voidaan tasata teksti alareunaan, yläreunaan tai keskelle. On mahdollista yhdistää kaksi solua, eli valitsemme ne ja yhdistämme. Tämä toimii myös pystysuuntaan.